Tämä vuosi sitten. Mä asun siis Tampereen, niin kuin mä sanoin. Mä asun järven rannalla ja sitten siellä on semmoinen kuin Viikin saari, semmoinen kesäteatteri, siis saaressa. Ja mulla oli siellä siis keikka siellä saaressa ja mä aloin kovasti miettiä, millä pirulla mä pääsen niin kuin sinne saareen, että oli kesä, että en ole Jeesus, en osaa kävellä vetten päällä. Tiedätkö, ja sit niin kuin, mutta sitten mä muistin, että hei, mä saan mun faijalta veneen. Että mä voin mennä niin kuin omalla veneellä keikalle. Ja en tiedä, tuleeko siinä semmoinen niinku ihan reilu äyskärillinen kokoomuslaisuutta mukana, kun saa faijalta veneen, koska seuraavaksi mä menin suoraan verottajan sivulle katsoa, että saako sitä kilometrikorvaukset. Ja selvis, että saa! Jos mä olisin mennyt sen saman välin autolla 42 senttiä, mutta mä menin veneellä, niin 76 senttiä kilometri, jumalauta! Mä aloin oikeesti niinku tarkkailemaan tätä asiaa enemmän, että onko nää Tampereen Pyhäjärveltä. No sieltä nyt pääsee suoraan tähän, niin kuin tiedätte, arvaatte, tuli, niin kyllä tuli. Mä aloin oikeesti katsoa, että onko jumalauta näin, niin Tampereen Pyhäjärveltä pääsee siis kokemaan joille, se vie merelle. Mä voin mennä saatana vaikka Portugaliin keikalle kohta. Ja se mun vene, se on semmonen 5 hevosvoiman moottorivene. Tiedätkö, ne saatana suppaajat meni musta kesällä ohi. Se on aikamoisen päivärahan päälle, kun mä lähden käymään missään. Ja katsoin vielä verottajan sivuilta, voitte mennä tarkistaa, jos ette usko. Niin on vielä, että jos mulla on, tiettäkö, hinauksessa tauko, tupa, niin siitäkin saa 20 senttiä. Ja voin sanoa, että kyllä hidastuu soutaminen, että se on päivärahat kasvaa. Ja vielä mä löysin yhden hienon kohdan sen, että jos mulla on mukana koira, niin siitäkin saa 3 senttiä. Ja minkään tulkinnan mukaan sen ei tarvi olla elävä koira. Ja nyt Tampereen pieneläinhautaus, mä täynnä reikeä, kun mä oon hakenut kaikki, missä on pikkusenkin turkkia jälleen. No okei, sinä oot nyt saatana hamsteri, kun me lähdetään käymään nyt Helsingissä keikalla. Ja se saaressa käynti. Mä tein matkalaskun, 1,72 senttiä verovapaata rahaa, että jos mietitte, miksi haluaa uudet sukat, niin kun ei maksaa veroja, niin on varaa saatana.